No terve! Täällä on kuule Ankelsan Petri, että on sen verran kova luokan iloutus, että nyt kannattaa pysyä kanavalla. Ja kaikki tämä on sen mahdollista mahdollista, kun Herra Jeesus Kristus, minun Jumalani, joka kuoli ristillä synteen puolesta, kuoli haudattamassa kolmannen kuolesta kirjoitusten mukaan. Kyllä kaikki tämä ja kantamalla ilmaisen pelastuslahjan, kun pyysi sen, että Herra Jeesus Kristus, hoidakoon pelastus, kaikki sitä kuulun pelastanut, aamen. Näissä on synnit anteeksi valtiin helvettä, kolmehti oman isäpoika ja pyhä henkeä Jeesus on poikani. Tässä on kanssa semmonen juttu, että mä menin 15 vuotta pitkään tätä kolmiolääkkeitä, kaiken maailman kolmiolääkkeitä, että tosta 2003 vuoden toukokuusta vetäsin tonne tämän 2018 vuoden tähän syyskuuhun. Tokaan päivän syyskuussa, yli viikko sitten sunnuntai, niin 29.2018, niin silloin otin viimeisen neljäsosa abilivaita, eli 3,75 milligrammaa. Eli neljäsosa tabletissa, kun normaali annos on 15 milliä. Ja nyt olo on niinku parempi, olo on niin loistava, että olo ei niin hyvä ollut, että valitsematta niinku 17 vuotta, kun mä sairastuin 2001. Niin nyt on niinku tourette, ja sitten myöhemmin sanotaan, että mä oon keskustelmasta tourette johtaa, että olo on aivan loistava. Kyllä, kiitos Jeesukselle, että päästiin pillerista eroon. Kyllä, kun suosittelen kaikille, että olisi vaan mahdollista. En suosittele tietysti, että heitetään pillerit seinään ja lopetetaan syöminen, ja sitten ollaankin hulluja huoneella, kun sykossa tai joku muuta. Järkevällä vähän, että mitä apilivainkin menee vähän sen vekeen, niin se on ihan sellaista loogista systeemiä, että se on tabletti, joka on vaikka 15 milligrammaa. Kun otetaan 15 milligrammaa tabletti. Ja sulla on siinä, leikkaat se tabletti, kato kahtia. Jos on tabletin niin kuin halkasia on ja puolikkaan pituus, sillä on luonnollisesti joku 8 milliä. Ja yhden miljoona leikkaat kato veitsellä pois siitä. Niin, ja kerran viikossa sillä vähennät vähän, että pikkuina saatiin kato pois. Lopussa mä lopetin tietysti neljäsosan, kun alkaa olla niin kovia jo mielisoireita. Mutta kun se menee tietyn kynnyksen alin, niin se vaikutus on tietysti niin kuin suhteessa niin kuin heikentyy. Kunta paranee, mutta joo, kyllä se on niin kuin, kyllä kannatti. Kyllä abilivaistakin tuli kaikenlaisia sivuoireita, että ja se huomaa, että vähän niin kuin pilleripölleri möllerissä on, kato, niin päävänti ihan hirveästi vasemmalle kuin videosta, ja se vaatii, että se on vieläkin vähän vähemmän, mutta ne heti paranee. Päävänti ihan hirveästi vasemmalle, kun on vatkausta oli. Ja muutenkin kun se kävi lihaskoristuksia ja jäykistykset, jäykistyy ihan hirveästi ja muuta. Juttu luistaa paljon paremmin, kuin abilivaboostista on päästy eroon abrasoidista, niin juttu luistaa kyllä paljon paremmin. Ja tuntuu, se on vähän niin kuin semmoinen, että sä katsoit enemmän niin kuin filtteri läpi. Kameraankin on olemassa kuule kaikenlaisia filtereitä, niin psyykelääkkeekin on semmoinen asia, kun niitä popsii, niin ne niin kuin himmentää sitä elämää. Kun sen saa pois, niin näkee, kun kuulee, niin kuin, ymmärtää niin paikka asiat paljon, niin tuntee vahvemmin, kokee vahvemmin, pystyy juttuluista nopeammin, paremmin ja kaikki, että se niin auttaa fyysisesti, henkisesti ja hengellisesti joka asia. Kyllä se on mahtavaa, Jumalan kiitos. Tällaista pilleripöllä, niin möllinä on tullut syötyä, että Jumalan kiitos. Kyllä abilivaista onhan se ihan hyvä lääke auttaa, turhaan sitä syö, jos ei tarvitse. Kuntoutunut niin, että ei pelkästään välttämättä on päässyt lääkkeestä eroon, ei. Mä oon kuntoutunut, niin mä terveys on niin loistaa. 32 vuotta enemmän ollut yleisesti pitemmän aikaa parasta, mitä se on koskaan ollutkaan. Niin kuin henkisellä, fyysisellä, hengellisellä osa-alueella yhteenlaskettuna. Niin 17 vuotta enemmän lehmässä niin kuin hyvin voinut, että asiat on kyllä hyvin. Kiitos teillekin katsojille, joku on rukoillut, joku on kannustanut, joku on vaikka mitannut hyviä kommentteja. Kiitos teille. Ja kiitos mua, niin kauan vihaakin mua, niin koska nekin katsoin, niin siitä aina saa näyttökerran. Näyttökerrat aina piristää, että kiitos siitäkin. Ja tietää, että kun saa oikeita hommaa, kun tulee vastustustakin, niin se on hyvä. Mutta kyllä, niin kuin, mitä kaikkea pitää. No mähän oliko se 2016 vuoden marraskuussa vai milloinhan se on pitäisi videolta tarkistaa. Nyt mä en muista tarkalleen kuukautta, jos mä vaan katsoin ennakkotietoa. Silloin mä rupetin sen rivattilista Elani Bentsosta. Rivattilista 2016 marraskuussa jotain semmoista taisi olla. Mä en tarkkaan muista, mutta joo, siitä asti tuli ilman Bentsoa. Kaikkein niin kuin keskustelmasta keitosta ja toivottavasti, kun vaikka minkälaista nappulaa ottaa. Että kun arsenali on käyty läpi, että abilivaissa on se hyvä, kun sitä lähtee niin vähentämään raskaan sellainen syykelääkkeenä. Se abilivaissa on sellainen mieto, että se on oma mieto on syykelääkkeessä, niinhän sitä sanotaan, mutta on silti kovaa kamaa. Että, vähän niin kuin nyrkistä pahoittaminen aina epäterveistä, oli lyönä kuka tahansa, että ainahan se tuntuu, ettei se kiva ole. Jos vauvakin lyö, se on silmä, niin kyllä sekin sattuu. Että on se, en, se on vähän sama asia, että syykelääkki, niin abilivaissa vaikka se on pitkä puolentoisaika, puolentoisaika, niin kuin, että puolethan viisi on elimistössä otetussa annostuksessa 3-6 päivää riippuu ihmisestä. Puolitoista aikaa on pitkä, niin se on hyvä, että pikkuhiljaa laskee enemmän se taso, että se on kyllä loistavaa, että on hyvä, että olo on kyllä hyvä ja kaiken maailman joo, tosissaan, että mikä mä oon niin kuin auttanut, Jeesus auttanut monellakin tapaa tosissaan, että kato kun on jaksanut treenata, eihän se pelkää treenata, mutta Jumalan armosta, kun treeni on, että paljon liikuntaa, ruokavaliokin on muutettu, totta kai pahimmillaan mä söin 6 pakettia, 150 homejuustoa, valkohomea, kastelua vaihtii viikossa.
6 paketti, noin 165 grammassa, vähän rasvaa vedettä, johon punaista maitoa. Se punainen maitohan on muuten terveys, mutta siinä on kyvästi energiaa kyllä sitten. Nyt paino on tippunut tässä kolman, niin mitähän mä oon sanonut, 148 nyt jossakin vaiheessa. Nyt se on 43,2, eli 4,8 kiloa lähtenyt. Se on hyvä. Se on erittäin hyvä. Ja se oli ennen ulostelakäymäistä, niin se oli hyvä lähteä kyllä painaa. On tyytyväinen, että... Ja nyt mä ajattelin, että toivon tosiaan, että kun mun saa vähän pilleripölleriä ja mölleriä pois, kun nehän vaikuttaa persoon, se vaikuttaa jutuhettomaan, että niin puhettakin tekee epäselvämmäksi. Ja mä nyt toivon, että mun videot niin ennen puhumistaan katselusta, niin että teille tulee niin parempia laatutuotantoja ja tykityksiä, että juttuista vielä paremmin tulisi hyvempiä ideoita. Ja tästä yhdessä kun on hyvää tykitystä, ja kiitos Jeesukselle, että pillerit on voitettu, ei pelkästään pillerit on voitettu, vaan kunta on parantunut. Nyt mä sanon, että nyt on päässyt todennäkin voitolle sairaalasta. Että on tosta vuotta sitten alko, ja 15 vuotta sitten pillerit nyt ensimmäinen kerta, että saa 3 lääkkeitä. Ja ainoa mitä lääkehän on tänne Abil, Atenolla, 25 mg, eli beta-salpaa ja se on niinku pieni mahdollinen tabletti, se auttaa kans pakkoliikkeisiä ja muita ja sitten touretteja. Esimerkiksi ampumaurheilusta käytetään doping-aineja, kun jos käytät kädet vapisee, niin se pystyy paljon tähtäjiä vapisee, se poistaa vapinoita, mutta siis se rytmihäiriö kaikki auttaa tossa, se on hyvä, että mut sitä tulee, joo niin, se on hyvä, niin mä oon vetänyt, mitä mä oon vetänyt? Kaikkia touretteja, bentsoista lähtien, psykoosilääkkeistä, katapresanin ja klondiin, kaikkia noista on kokeiltu, tai mömmöä orappinen aikana, kaikki on kokeiltu orappitsen aikana, diapamit, rivatriilit, abilivaat, kaikki maailman mömmöjä on ihan hirveet määrät on kokeiltu ja on elämässä otettu. Kaikki on voitettu, kiitos Jumala, että tämä on eeppistä, epic win. Ja suosittelen teille kaikille, että kysykää lääkäriltä, kysykää muista hoitomuodoista, muuta, miten voisi vähentää tosiaan. Järkevällä vähentää, ei ne sillä lääkkeet seinää sitten mielisäämään kuin tuo reboundi. Koska näissä lääkkeissä on sellainen ikävä pikku sivuvaikutus oireettuminen, mutta aivojen kemiassa on, että niin kuin seinään lopetat niin kuin niin kuin kerran ei ole sitä kysymystä, että on tarpeeksi kova tai niitä ei saa lopettaa kesken. Joku voi lopettaa kesken, mutta se on vähän kuin kuvattu niin suoraan seinään, mutta se on vähän kuin kuvattu slotas, että pikkuhiljaa pitää vähentää, kun se muuttaa aivojen kemia. Se on niin kuin hiuksen hankamista, puhutaan kuin varsinaista riippuvuudesta. Kun riippuvuus lääketieteestä on vähän eri asia kuin arkikielessä, onko se riippuvuus? Mun mielestä on riippuvuus, kun ehkä ei riippuvuutta, koska se aivot niin kimpoa tavallaan. Niin kuin, että sä oot syönyt jotain nappulaa, vaikka abilivaita lopettaa seinään, niin terve koehenkilökyvessä on vaikka psykoosi tai skitsofrenia, kun lopettaa seinään, niin kuin psykoosi. Niin tämä on varmaan jo, että itse mitä abidivasta, kun siinä on viikko ja päivä, kun lopetettiin, niin mitä on itse huomannut, siinä tuli vähän tuosta rebound-toudista, että vähän meni silmäkin ja vähän pakkoliikettä ja muuta, mutta erittäin hyvin meni, että yllättävän lievi, että vähän toudin, ei tule mitään väännöt loppu seinään, ei tule vääntöä enää, semmoisia kuin nämä päivä vähän, että kouristot oikein, semmoisia ei tullut ja ne on, kaikki on ollut parempia muuta, että niin kuin niin kuin tämä tuli reboundi, että sairaus mikä olisi niin kuin muutenkin, niistä tuli vähän takainen närästyksiä ja muita, mitä toudette oireita. Mulla on ollut röyhtä enää, mutta pakkoliikkeellä, mutta niillä meni ohjeen nopeasti, ei mitään niin pahaa, kaikki niin kuin yleivääntyy. Mutta käsittämään kiitos Jeesukselle ja Kristukselle, kaikki kiitos, kato. Ja muistakaa ennen käyttää ottaa Jeesuksella pelastus vastaan, mitä hyötyä saavuttaa kalmennettaa sielussa, että ihminen antaa vastaan sielustaan. Että arvostatte pelätte uskon kautta, ei itsestään Jumalan lahjassa on, ettei yksikään kerskaisi kyllä. Me apostolien päässä minulla lähdette, kun kastamaan sanan evankeliumista, olette välttää helvetin saa ikuisen pelastuksen lähden pyydettävän Jeesusta pelastaa itseäni, niin niitä pelastutte. Jokainen kuuntaa erinomaan pelastua. Uskon Herran Jeesuksen ja sinä pelastut. Jeesus Kristuksen voimaa ja avustan teille. Kaikki asiat toimii yhdessä niin paljon, että Jumalan rakastaa ja kutsutaan ja tarkoitustaan vaan. Kaikki asiat Jeesus pystyy käyttämään. Käyttöön liikuntaa, ruokavalio, kaikkea lukousta, kaikki asiat Raamattua. Niin kaikki auttaa. Ja nyt on päästy voitolle. Epic win. Eeppinen voitto. Virheitä voitto. Kiitos Jeesuksen. Aamen. Kyllä, kyllä, kyllä. Pysykää reissussa. Kiitos kun katsotte videon. Moikka!